Tervehdys kaikille katsojille, tervetuloa toiseen osaan tätä jännittävää sarjaa, jonka nimi on Hyllyyn vai Pyllyyn? Ohjelman ideanahan on siis se, että kun mulla on näitä niin helvetistä näitä filmejä tuolla hyllyssä, niin mä otan sieltä semmosia filmejä, mitä mä en oo ikinä katsonut. Mä katson ne ja sitten päätän, meneekö se takaisin hyllyyn vai lähteekö se sitten suoraan pyllyyn. Ja tällä kertaa meillä on tämmönen elokuva kuin Kuoleman uhmaajat. Sen valitsi Videospace-kanavan tilaajat, joilta mä kysyin tätä neuvoa antavaa sitten, että minkä mä sitten kattoisin. Ja mä annoin 3 vaihtoehtoa. Ja tää oli sitten jostain syystä se vaihtoehto, joka vei sitten tämän skabaan. Mä olin ihan varma, että David Hasselhoff-filmi voittaa, mutta ei ollutkaan. Ja olin positiivisesti yllättynyt, että vihdoinkin mä pääsin sitten katselemaan tämän elokuvan, joka on ollut siis hyllyssä jo jonnin aikaa. Elikkä Death Cheaters on australialainen elokuva vuodelta 1976. Sen on ohjannut semmonen australialainen elokuvaohjaaja kuin Brian Trenchard Smith. Mä en oo todellakaan varma ääneenkö mä nyt oikein Trenchard Smith, mutta mennään Trenchard Smithillä sitten tässä arvostelussa sitten. Tätä voidaan sanoa, että tää on semmonen niin sanottu otsploitaatio-elokuva. Eli otsploitaatio tulee sanosta aussie ots ja exploitaatio, eli se on sitten nokkelasti yhdistetty nämä 2 sanamuotoa sitten. Ja se on nimenomaan, tarkoittaa australialaista elokuvaa, joka ei ole välttämättä taiteellisesti hirveän korkeatasoinen, vaan nimenomaan suunniteltu miellyttävään isoja väkivallan, seksin ja typerän huumorin sitä janoavaa yleisöä. Se on niin kuin otsploitaatio. Ja tää elokuva kertoo 200 stuntmiehestä, jotka työskentelee tämmöisissä elokuvan kuvauksissa. Sitten tässä alussa näytetään, kun ne on jotain ritarifilmiä kuvaamassa. Ja sitten tapahtuu kummia. Siellä ne näkee, että joku pankkiryöstöt menee poliisia pakoon, ja malauta ne lähtee suoraan niiden perään. Ja kun ottaa sitten rantakirpu ja kaahailee oikein kunnolla sitten. Siellä vedetään maantiellä selvästi ylinopeutta ja sitten mennään ostoskeskuksen läpi. Ja lopulta ne saa nää rosmot kiinni. Ja sitten niille vielä sanotaan, että ei vittu, nää ryöstänyt pankin, että ne on tunkenut nää kaikki pankin henkilökunnat kassakaappiin, ja niitä loppuu kohta happi, ellei joku asenna happiletkua siihen tornitalon seinän kautta, koska muuta vaihtoehtoa ilmeisesti ei ole mennä sitten tähän kassaholviin tunkemaan tätä ilmaletkua, ja lopulta käykin sitten niin, että eipäs mennä asioiden edellä, vaan okei, nää jätkät lähtee sitten heti sinne paikalle ja sitten toinen niistä laskeutuu vaijerilla siihen seinään ja sitten se tunkee se letkun siitä. Ja sitten näytetään, että pankinjohtaja Kultakalan akvaarioon, niin se pistää sen letkun, että se kala saa happeen. Niin hahaha. Eli tää kertoo siitä, että tässä on kyseessä tämmönen toimintakomedia. Toisin kuin Brian Trenchard Smithin esimerkiksi edellinen elokuva Mies Hongkongista, joka muuten mulla on tässä myös australialaisena DVD:nä ja kotimaisena kasettina, niin toisin kuin tämä elokuva, niin tää on siis huomattavasti komediallisempi. Ja siis tää ei ole mun mielestä hyvä asia. Siis mä tykkään tosi paljon otsploitaatio-elokuvista. Esimerkiksi tää on, jos haluaa tutustua tähän otsploitaatio-ilmiöön, niin mä suosittelen erittäin lämpimästi tätä dokumenttielokuvaa Not Quite Hollywood. Siellä on hauskoja filmejä tehty, kuten esimerkiksi Death Warmed Up. Siinä löytyy hieno Severin filmin julkaisu. Sitten on Star Videolta, mulla on Lady Stay Dead. Sitten on muuten sattumalta samalta julkaiselta kuin tämä, niin on In of the Damned. Ja sitten kenties kaikkein kuuluisimpana otsploitaationa tietysti Mad Max. Kyllä, tätäkin voi pitää otsploitaationa. Joo, eli siellä on tehty hyvää matskua, mutta niin kuin mun mielestä se matsku on parhaimmillaan silloin, kun todellakin tehdään toimintaa, exploitaatioa ja tämmöistä väkivaltaa, kauhua, ei kun tehdään komediaa. Joo, siis mä kirjoitin tähän, mulla oli oikein muistiinpanot tässä tätä varten, tätä kun mä ajattelin, että mä pystyn parempi sitten teitä katsojia palvelemaan tässä, kun tein näitä videoita. Mulla lukee tässä, että kohdassa 7.30, hyvä alkuteksti musa.
se oli ihan hyvä, se oli aika menevä. Ja sitten toinen muistiinpano tässä lukee, että tämä on varmaan kirjoitettu about 50 minuuttia, kun ollaan filmiä käyty, niin Tunkkainen vanha paskakomedia. Joo, ja se on nimenomaan tämä, mikä kuvaa tätä mun mielestä parhaiten tätä elokuvaa. Että, siis tämä on semmoinen vanhanaikainen helvetin musiikin, jota on just semmoisia pimpelipom... Huonosti kuvattu, huono kuvanlaatu, siis ei siinä, että tuolla kasetissa olisi mitään vikaa, vaan siis nimenomaan semmoinen pehmeä kuva, sumea kuva, ja semmoinen kuin tyypillinen ton ajan VHS-kuva, siis semmoinen, mikä ei ole mikään kauhean state of the art -laitteella tehty. It's one of your favorites, Bismarck. Bluff à la mort. Mainitsinko jo typerät pimpelipon musiikit? Joo, niitä oli, kyllä. Ja sitten... Okei, nämä kaksi päähenkilöä, ne vetää ihan hyvin siinä tälläin, mutta niin kuin ongelma on se, että niiden jutut ei ole kauhean hauskoja. Ja niin kuin ongelma, että nämä tapahtumat tässä elokuvassa ei ole mitenkään mielenkiintoisia. Mä tavallaan tykkään tästä ideasta, eli kaksi tuntmiestä, jotka sitten esitellään tässä alussa, tämä kohtaus, minkä mä selitinkin. Ja sitten tämmönen mysteerinen Culpepper-miljardööri palkkaa heidät sitten suorittamaan jotain tehtävää, niin... Ja siinä käy ilmi sitten, että nämä on myös ollut Vietnamissa nämä kaverukset ja ollut ilmeisesti palkkasoturinakin tällään. Mä tykkään tästä ideasta, joo. Siis tällään yleensä mä aina tykkään leffoista, jossa on leffan tekijöitä sekoitettuna jotenkin tällään itsekin, kun on filmejä tehnyt, niin ne on jotenkin aina sillain mun mielestä tulee aina uusi ulottuvuus siinä. Mutta tää ei tee ainakaan sen leffajutulla mitään järkevää, eikä tätä Vietnam-hommaa flashbackin ulkopuolella avata kauhean tärkeästi. Se vesitetään heti typerällä vitsillä. Ja sitten... Kun elokuva kertoo stuntmiehistä ja sen nimi on Death Cheaters, kuoleman uhmaajat, niin tosi vähän tässä stuntteja on. Eli siinä alussa mä kerroin jo se, missä ne kaahaili siellä, se oli yksi. Sitten oli toinen, missä se laskeutuu sillä köydellä, sitä pilvenpiirtäjän seinää, senkin mä kerroin jo. Ja sitten oli... No, random tappeluita, kun ne reenaa niin kuin nämä kaksi äijää pääosan esittää. Ne reenaa tappelukohtausta tätä filmiä varten. Ne niin kuin ilmeisesti hakkaa toisiaan oikeasti niin kuin omassa kodissaan. Se oli mun mielestä vähän hauskaa kyllä. Ja sitten siinä lopussa liitettiin riippuliitimellä. Se muuten erikoinen juttu, mikä on tässäkin elokuvassa. Se näkyy jo tässä kannessa, tässä mies Hongkongista. Niin tässäkin lennetään riippuliitimellä, että Brian Trenkart Smittilät ohjaajalla siis tuntuu olevan jonkinlainen fetissi sitten näihin riippuliitimeen. Oho, siellä varmaan tykkää liidellä ja mulkku paljaana ja saada raitista ilmaa terskaansa. Joo, okei. Niin, mutta tämä Culpepper miljardööri selittää näille jätkille se joku tehtävä, mikä se haluaa tänne tekee. Hän tarjoaa vauhtia vaarallisia tilanteita, mutta tämä valitettavasti vauhti ja vaaralliset tilanteet ei kauheasti välity kyllä katsomoon, koska tässä about on nämä kohtaukset, mitä mä kerroin. Ja ketään ei satuteta kauheasti tässä filmissä. Lopussa vähän ammuskellaan siellä Filippiineillä, siellä tehdaslaitoksella. Ja niin kuin ihan oikeasti, siis sorry, mä oon tosi pahoillani, mutta jossain vaiheessa about 30-50 minuutin kohdalla mun aivot vaan zoned out, tiedätkö? Mä en enää jaksanut keskittyä tähän elokuvaan, niin kuin siis. Kaikki, mitä siinä tapahtuu, niin oli jotenkin niin kuin siis niin... Se vähän, mitä tapahtuu, oli tosi epäkiinnostavaa, ja tää sanailu, niin ei ollut kauhean kiinnostavaa. Ja sitten, niin kuin se on just... Tiedätte sen tunteen, kun sä katsot leffaa, sit sä alat miettimään ihan muita asioita. Tiedätkö, niin kuin joskus mulla on käynyt, mä en nyt mennyt tiskaamaan, mutta joskus mä oon mennyt mieluummin tiskaamaan, kun katselen elokuvaa enempää. Ja silloin on kyllä, niin kuin elokuva voi kyllä niin kuin turvallisesti olettaa, että nyt olen pulassa, kyllä, joo. Piti sanoa muuten, että tämä toinen pääosan esittiä, niin se näyttää vähän Michael Palinilta tuosta Monty Pythonista joissain kuvissa kyllä jo. Tämä on varmaan huonoin Brian Trenkart Smithin filmi, mitä mä oon nähnyt. Siis Man from Hong Kong on vitusti parempi. Ja tietysti Kalkkunan metsästys, mitä mä oon useasti tässä mun kanavalla esitellyt, niin DVD:tä ja VHS, niin totta kai se on niin kuin mun mielestä Brian Trenkart Smithin semmoinen magnum opus, että jos haluat yhden
yhden exploitaatio-elokuvan katsella, siis semmoinen, joka ei ole Mad Max-elokuva, niin, niin katsoppa ihmeessä niin Kalkkunan metsästys, Turkeyshoot. Se on meikäläisen suosikki. Mutta katsokaa, huomakkaa mitä mä teen. Siis mä puhun koko ajan mieluummin, paljon mieluummin kaikesta muusta kuin Dead Cheatersissa. Eli siis mitään sanotaan filmi. Ehkä hyvänä päivänä kaksi. Ehkä jos mä olisin kitannut useita oluita tätä katsellessa, niin sitten tämä olisi varmaan tuntunut parempalta, mutta tällä kertaa mä en niin tehnyt, joten mun on valitettavasti sanottava vaan niin kuin 1,5 tähteä sitten, joo. Mutta mennäänpä nyt sitten niihin aspekteihin, jotka määrittävät sitten niin meneekö tämä hyllyyn vai pyllyyn. Siis tietysti tämän leffan hyvyyden kannalta. Jos tämä ei äsken vielä tullut selväksi, niin leffan hyvyyden kannalta, jos ihan pelkästään sitä punnitaan, niin ei, ehdottomasti ei menisi. Mutta koska hyllyyn ja pyllyyn filmillä on monta eri kriteeriä, niin mennäänpä sitten ensimmäisen niistä, elikkä levittäjä. Eli tää on suomalainen kasetti, joka on Scandvideon levittävä. Scandvideon jotain sukua Geritille. Joo, siis Gerit lukee täällä. Tää on aikanaan Boras Ruotsista tullut Suomeen sitten. Ja tää on, nää Gerit-videon kasetit oli tosi yleisiä silloin 80-luvun alkupäässä, puolivälissä. Näitä on varmaan ollut joka vuokraamossa. Ei voi sanoa, että Gerit olisi mitenkään marginaalinen videolevittäjä, kyllä ei sitten niin kuin hevo helvetillä millään kyllä. Mutta tää itse asiassa Kuoleman uhmaajat ei ole kyllä mun mielestä mikään kamalan yleinen kasetti, koska niin kuin, siis oon mä varmaan pari kertaa nähnyt, mutta niin kuin nyt kun mä näen sen viime kerralla, mä sitten ostin, koska mä olin katsonut tosiaan tämän Not Quite Hollywood-elokuva, ja sitten vasta tajusin, että niin kuin, oh shit, tää on niin kuin exploitaatiofilmi, että tää tarvii jossain vaiheessa saada. Ja ei se nyt varmaan mikään ihan edullinen kasetti, että siis voidaan päätellä, että tämä on semisti harvinainen kasetti, mutta en mä tiedä, onko se kauhean haluttu. Ehkä tämän videon jälkeen tulee mega harvinaisuus, mutta en mä jaksa uskoa kyllä. Mutta siis kuten niin kuin huomataan, niin ulkoiset avut ovat tällä kasetilla oikein hieno. Tämä on hienon näköinen kansi ja harvinainen julkaisu, joten niin kuin kyllä mä antaisin niin kuin ulkoasusta kautta linjan ja tästä levittäjästä, niin no levittäjän kohdalta tämä on oikeastaan vähän tämmöinen neutraali, mutta ulkoasun puolesta niin kyllä tämä on niin kuin thumbs up. Ja siis tämä kasetti oli hyvässä kunnossa, ja eikä tietenkään mitään, tässä ei tainnut olla mitään trailereita eikä mitään semmoista. Eikö oli siinä muuten pari traileria, mä oon kyllä nyt unohtanut. Joo, ne oli jotain tämmöisiä niin kuin videolevittäjän itse tekemiä trailereita, jos en väärin muista semmosia, niin kuin missä näytetään vaan tämän pätkiä. Taisi olla. Harmi, kun mä en nyt muista niitä, mutta niin kuin anyway, ei tää nyt trailereitten, trailerit niin kuin kasetin alussa, niin ei ole kyllä varmasti mikään kriteeri kyllä pitää kasettia hyllyssä. Mutta niin kuin siis, juu, kunto hyvä, siitä thumbs up ja niin joo. No, mutta sitten päästään ehkä tähän merkittävämpään seikkaan, elikkä leffan merkittävyys. Tää on kirjaimesti merkittävä seikka. No, kyllä tämä on merkittävä elokuva minun kirjoissani. Tämä on exploitaatio-elokuva. Niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, meikäläinen on exploitaatio-fani. Että niin kuin sen puolesta mä ehdottomasti kyllä niin kuin haluaisin pitää tämän hyllyssä mielelläni. Ja myöskin se, että tää on Brian Trenchard Smithin ohjaama. Mulla on aika monta Brian Trenchard Smithin ohjaamaa leffaa hyllyssä. Ja tää on sen varmaan aika lailla varhaisimpia filmejä ehkä tää Kuoleman uhmaajat. No toi oli aikaisempi toi Man from Hong Kong, mutta niin kun tää ainakin Videospace-listan mukaan tää olisi sen toinen filmi, mutta mene ja tiedä, mä en tiedä tarkkaan, onko se tehnyt jotain mainostyötä tai jotain semmoista sitä ennen, mutta niin kun, joo. Eli on ehkä merkittävä elokuva Trenchard Smithin uralla, mutta valitettavasti niin kun se on ehkäpä huonoin, mitä mä oon nähnyt tähän mennessä kyllä hänen elokuvistaan. Ja tää oli mulle tosi pettymys, koska mä odotin niin kuin jokseenkin viihdyttävää toimintahömppää, mutta niin kuin sainkin vaan niin kuin tunkkainen vanha paska komedia. Se on se, mitä mä sain. Joo, tää on tärkeä kirjoittaa muistiin tämmönen asia, kyllä. Joo. Leffan merkittävyydestä ja tekijöiden merkittävyydestä niin ehdottomasti jäisi hyllyyn kyllä tämä. Ja no, sitten on yksi merkittävä tekijä, on leffan laatu. No, ei mene läpi siis. Mutta niin kuin se tärkeä pointti on myös tässä se, että
Katsoisinko mä tämän joskus uudelleen? Fuck no. Ei, siis mä en voi mitenkään kuvitella, että mä katsoisin tämän uudestaan, ellei mä tekisi jotain tämmöistä videoa, niin kuin mä nyt teen. Sanotaan vaikka, että okei, vuoden päästä mä teen vaikka niin kuin Brian Trenkard-Smith-retrospektiivin tekisin vaikka. Mutta en mä silloinkaan kyllä varmaan katsoisi tota uudestaan. Ja hei, jos mä haluan katsoa se uudestaan, jos mä jollain saatanan riivauksella mä haluaisin katsoa tän uudestaan, niin mä oon aina otan näistä VHSistä, mä otan kyllä kovalevylle backupin kyllä sitten, että niinku, että mä voin tarvittaessa katsoa niitä kovalevyltä. Ja itse asiassa, by the way, siltä samalta kovalevyltä mä katselin sen just eilen illalla, siis en suinkaan tältä VHS-kasetilta. Mä yleensä käytän niitä kovalevyjä siis sillä ihan vaan sen takia, että en kuluta nauhoja ja muutenkin, niin tuossa on ärsyttävä piirre tuossa mun televisiosta, tulee ilmeisesti vahvistimesta, kun mulla on AV-liitännällä on VHS-nauhuri kiinni siinä. Jos siinä on vähänkin jotain räpsyjä, niin se pistää heti koko kuvan mustaksi. Niin, että hei, ei mitä vittua, sulla on huonokuntoinen nauha, et sä et voi yhtään tämmöistä häiriöä nähdä, niin että mä otan kuvan kokonaan pois. Ja siis se jollain vähän heikkokuntoisemmalla kasetilla, se on todella tuskaista katsottava koko filmi, että niin, se on ehkä varmempaa katsoa sitä kautta. Ja huomatkaa, taas mä aloin puhua jostain ihan muista kuin kuoleman uhmaajista, joo. No mutta, elikkäs, jos kerrotaan nyt sitten, että itse leffa, ei. Ja sitten julkaisu, no, ulkoasu, kyllä, levittäjä, neutraali, leffan merkittävyys ja tekijöiden merkittävyys ehdottomasti peukku ylös. Ja katsoisinko uudestaan ja leffan laatu ehdottomasti peukku alas. Joten siis tää on oikeesti, tää on paha. Tää on paha. Okei, siis tää oli tosi vaikea päätös, tosi tiukka päätös. Ja niinku lopulta tää fakta vei tässä voiton, että niinkun voisinko kuvitella katsovani tän joskus uudelleen. Fuck no. Joten niinkun sen takia tämäkin filmi lähtee nyt suoraan pyllyyn. Ei mahda mitään. Hei, bye! Sinne meni osu ja uppos kyllä suoraan pyllyyn. Kertokaa te, mitä te olette mieltä tästä jaksosta ja kertokaa mulle, hei, onko teille otsploitaatio yhtään tuttu? Haluatteko se nähdä otsploitaatiosta enemmänkin? Onko teille tuttu Brian Trenchard Smith? Ja olisitko sinä pistänyt tämän omaan hyllyysi vai suoraan pyllyyn? Ja jos sulla on semmosia pyllyfilmejä, niin kerrohan mullekin niistä, niin me voidaan keskustella sitten tuolla alhaalla olevissa kommenteissa. Joo. Siinä tämänkertainen jakso ja kiitos nimenomaan sinulle, rakas katsoja, kun viitsit katsoa tämän kokonaan tai ainakin osittain. Ilman siis teitä en näitä kyllä kuvaisikin, joten rock on ja seuraavaan kertaan sitten. Moro!